apukuskina ja Simo on ratissa, niin tästä tää meidän seikkailu nyt sit lähtee. Me tosiaan käytiin siis Jari-Pekassa kahvilla. Tai haettiin sieltä kahvit ja punkkiringilät ja nyt sit jatkettiin matkaa. Me ollaan kohta Jyväskylässä. Mennään sinne siis nyt tapaamaan Simon siskoa ja vähän seikkailemaan sinne kaupungille. Just googleteltiin, että olisiko siellä jotain kivaa paikkaa. Ajosää on ollut tosi hyvä. Toi on kyllä aika hilpeetä näin ensialkumoikkailla noille muille karavaanareille, mutta ehkä se innostus laantuu siitä sit pikkuhiljaa. Kello on nyt 6:30 ja me nyt lähdettiin jatkamaan Jyväskylästä Kuopioon päin. Käytiin siellä Simon siskolla ja käytiin sen kanssa syömässä semmosessa street food, olikohan se ravintola Taikurissa. Se oli ihan ok. Aika mitään sanomaton vai? Joo. Ja sit me käytiin kahvilla ja sen jälkeen tuolla satamassa vähän kävelemässä. Ja me on siis käynyt kerran Jyväskylässä pienenä ja Hilarius Hiirenmaassa silloin ja keskustassa, niin me en muistanut oikein mitään. Simo ei ollut käynyt ikinä. Nyt me mennään käymässä ABC-nopsaa, koska tossa oli, että tossa ei välttämättä oo huoltsikoit hirveesti. Koska sen taas huomasin, että kun Helsingistä ajaa johonkin, niin on koko aika huoltoasemia, mutta täällä niin joutuu välillä ihan oottaakin, että milloin tulee seuraava, joten me mennään nyt varuiksi käymässä tässä ja sit vasta jatketaan matkaa, koska me huomattiin esimerkiksi semmonen, että meillä ei oo parkkikiekkoa. Pysähyttiin nyt tähän matkan varrelle, tässä oli ihan sikaupea toi auringonlasku. Huomenta. Meidän yö meni ihan hyvin. Me oltiin tämmösen Rauhalahen jonkun tämmösen hotellimestan parkkiksella ja me nukuttiin ihan ok. Vähän ripsotti vettä välillä ja nyt me sitten syötiin aamupala ja lähdetään nyt ajamaan vähän kauppaan ja täyttää varastoi vielä ennen pohjosta ja sitten mennään sinne Simon veljelle. Tänään pitäisi olla tulossa joku myrsky, niin en tiedä ajetaanko me tänään Ouluun asti vai himmataanko me vähän, mutta katsotaan. Niin nyt jää Kuopiokin taakse, me käytiin Simon veljellä ja nyt lähdetään jatkaa sit matkaa. Toi tuuli yltyy tosi kovaksi, niin me nyt vähän pelottaa, mutta ei me viitä jää tänne Kuopiokaan jumiin, koska se tulee myrsky tänne. Joten me nyt uhmataan Raui-myrskyä ja katsotaan, että mitä meille käy. Meidän pitäisi myös löytää nyt täältä matkan varrelta semmonen matkaparkki tai joku, mihin voi tyhjentää ton vessan ja ottaa lisää vettä. Niitä on ollut kyllä nyt tosi huonosti. Toi on hauska katsoa aina, miten nää paikkakunnat mainostaa itteensä. Iisalmi on positiivisuuden alkulähde ja Suonenjoella oli mansikka aiheisia juttuja ja on kiva seurata noita ja nyt aletaan olla Iisalmella ja mennään ruokatauolla. Nyt me piettiin siis ruokapaussi tässä Iisalmen ABC:llä tai jossain. Ja nyt juo vielä sit kahvit ja syö meidän mustikkapiirakan jämiä. Nyt alkoi sataa ja meni ihan synkäksi tää. Saa nähdä miten meidän loppumatka menee. Kyllä me vielä kovasti yritetään sinne Ouluun asti ajaa, mutta katsotaan päästäänkö. Meillä on vielä joku vähän vajaa 2 tuntia jäljellä. Me pysähdettiin tämmösen jonkun järvihelmen pihalla, niin tässä alkoi joku keikka tuolla teltassa. Hassua, me luultiin, että niinku keskelle ei mitään. Mut noi maisemat on vaihtunut nyt tossa matkalla paljon semmoseksi niinku erilaisemmaksi, että on suota aika paljon ja semmoista rämeikköä.
Me nyt siis ajettiin yötä vasten tai niinku pimeessäkin vielä tänne Ouluun kohti. Sitten me vähän jo luovutettiin, kun ei meinattu ikinä päästä kohteeseen, kun se myrsky oli aika paha, että se tuuli riepotteli meitä sen verran kovasti, että piti ajaa aika hiljaa. Sitten me mentiin jonkun Piippalan vaarin Shellin ohi ja sitten me vasta sen jälkeen katsottiin netistä, että ei se olisi ollut semmoinen, että siellä olisi ollut vessan tyhjennystä ja veden täyttöä ja muuta. Mutta ei mistä viititty enää kääntyä takaisin ja sitten kartat näytti, että Oulussa ei oikein oo. Sitten me mietittiin, että no me mennään sitten huomenna etsiä noita palveluita, että mennään sitten vaan johonkin nukkuu. Sitten me vielä päätettiin antaa yhdelle APC:lle mahdollisuus just täällä ennen Oulua, niin pikkasen oli ihanaa, kun täällä oli sit matkaparkkia. Nyt me saatiin, oliks 4,5 eurolla sähköä ja tää nukkumapaikka ja vessan tyhjennykset ja kaikki sitten tähän samaan hintaan. Ja on kyllä tosi ihanaa nyt, kun voi olla sähköjohossa, saa ladattua kaikki kamerat ja muut ja sitten aamulla voi käydä suihkussa ja on kyllä kivaa. 4,5 euroa on tosi vähän, niin tää on mukava, pitää tulla sit paluumatkallakin tän kautta. Me nukuttiin nyt siis täällä APC-matkaparkissa vähän 20 kilsaa Oulusta ja yöllä oli aika kylmä. Ulkona oli siis joku 5 astetta vaan, niin sit täällä oli aika jäätävän kylmä täällä sisällä, niin sit me onneksi me oltiin tossa verkkovirrassa, niin me lämmitettiin vähän tätä. Tänään on ollut kyllä tosi huono päivä. Ei oo kyllä ollut meidän päivä. Kello on nyt 7:30 ja nyt me ollaan meidän kohteessa täällä Nallikarin uimarannalla. Me mennään katselemaan, aurinko laskee just ihanasti tonne. Toivottavasti tää nyt menisi edes putkeen. Nyt on Nallikarit sekattu, oli kyllä tosi kiva ja nyt me lähdetään sitten jatkaa matkaa tonne rajalle päin. Nyt me jännitettiin koko matka, kun täällä on Simon kaupunki tai kunta tai mikä pitäjä onkaan, että milloin se tulee se kyltti, niin nyt on semmoinen I-Simo. Tai B ja I-Simo, mutta ei me nyt haluta semmoista, vaan halutaan semmoinen pelkkä Simo. Ja me nyt sit varmaan jatketaan matkaa ja katsotaan tuleeko tuolta vielä tai sitten takas tulee, yritetään etsiä paremmin se, kun nyt on jo näin pimeäkin. On niin hauskaa, kun Simo on Simossa. Me ajettiin yöllä sinne Tornion ABC:lle asti ja nukuttiin siellä ja nyt on käyty kaupassa ja nyt lähdettiin kohti Ruotsin rajaa. Se pitäisi tulla tässä ihan kohta. Tosta ajettiinkin vaan läpi ja yhtäkkiä vaihtui kaikki kyltit vaan ruotsiksi. Hassua. Nyt me mennään käymässä vähän täällä rajalla ostoskeskuksessa. Me nyt käytiin tässä muutamassa kaupassa, mitä tässä rajalla on ja tommosessa karkkitaivaassa, missä on ihan sikana karkkeja. Me nyt sit ostettiin tuliaiseksi vaan näitä poron kakkajuttuja. Ja sitten karkkia vähän. Tää on ihan hullua. Kattokaa noit vuoria. Sitten tossa oli sateenkaari, mikä on siis